mitä kaikkea. Seuraavaksi lavalle saapuu stand-up-koomikko Johanna Tohni. Hän tuli tunnetuksi suurelle yleisölle Naurun tasapaino-ohjelmasta, joka viime keväänä ja kesällä rullas. Hyvät naiset ja herrat, taputetaan lavalle Johanna Tohni! Hyvää iltaa kaikille. Mä olen siis Johanna Tohni, mä tuun Tampereelta ja mä oon 36 vuotta, mutta mulle sanotaan tosi usein, että vau, sä näytät paljon nuoremmalta, että mahtavaa, mutta se ei oo, tietenkin miksi. Mun naama on kusetusta. Se antaa ymmärtää, että kaikki muu on yhtä tuoretta. Mä lähdin kerran treffeille semmoisen tosi nuoren miehen kanssa taksijonosta. Ja oli hirveän ikävä huomata, että miehen kasvoilla ilme, kun hän elämässään ensimmäistä kertaa tajuaa, että sana push-up oikeasti tarkoittaa jotain. Se ei ole vaan sana. Mulla on 2 lasta ja sit mulla on yksi mies ja ex-mies ja mä oon siis vähän tämmönen yksinäinen henkilö. Ja mä oon ollut siis 4 vuotta sinkkuna. Ja mä oon niin hienosti onnistunut tän 4 vuoden aikana, että mä oon 3 viikkoa tapaillut yhtäjaksoisesti miestä, joka oli täysin kouluttamaton, työtön, kaikki sen kaverit oli alkoholisteja tai narkkareita. Ja koko 3 viikkoa se käytti sellaista paitaa, jonka selässä lukee Mobilaat. Ja se jätti mut. Mun ex-mies ei ollut myöskään kauhean looginen. Mä imetin mun toista lasta ja tiedättekö, imetyksessä on sellainen juttu, että kun sun rinnat on aivan täynnä maitoa, niin sun ei tarvitse kun hipastaa siihen ja tuff. Sieltä lentää 2 metrin päähän se maitosuihku. Ja tää on siis aivan totta. Ja tää oli mun mielestä aivan mahtavaa. Mä olin silleen, wow, katso tätä, tää on siistiä. Ja se oli silleen, hyi saatana, älä näytä tätä. Ja mä olin kuitenkin elämässäni ensimmäistä kertaa saanut kokemuksen siitä, että mä voin kirjoittaa mun nimeni nesteellä. Ja sitä ei kiinnostanut. Tietenkin mä olin siellä suihkussa silleen. I am Cyborg Warrior Princess Xena. Start your weapon ignition in 3, 2, 1, 0. Jarmo, I am your mother. Ja sitä ei kiinnostanut. Ja arvatkaa, mitä se sanoi mulle. Se sanoi, että jos sä ikinä haluat, että mä näen sun rinnat jotenkin eroottisena, niin älä näytä tota mulle. Montako kertaa mä olen nähnyt valkoista nestettä tulevan sun kehosta? Että ota se saatana valomiekkas esiin ja taistellaan! Mulla ei myöskään mitään ikäkriisiä, vaikka olenkin jo 36-vuotias. Mutta jotain juttuja vanhemmisessa on sellaisia, mitkä olisi ollut kiva tietää etukäteen. Mä olin mun lasten kanssa synttärikutsuilla viime kesänä ja yksi 11-vuotias poika tuli mun ja mun tyttären luokse sille ihan innoissaan, että wow, te ootte ihan samannäköiset, te voisitte olla kaksoset, mutta sulla on viikset. Ja sit sillä oli musta silmä. Virtsankarkailu on myös semmonen ikävä juttu aina aivastaessa tai yskiessä tai nauraessa tai nukkuessa tai nyt. Joku sanoi mulle, että hei, osta keissakullat, ne on tosi hyvät. Mut en ole löytänyt mistään. Soitin Fatserin tehtaan myymäläänkin. Ne löi mulle luurinkin. Tosi outoa. Mut kiitos teille, mä olin Johanna Tohni, näihin kuviin ja tunnelmiin. Huikeeta, hän oli Johanna Tohni, kiitos.